Tekijäryhmä tuli meille ehdottamaan mahdollisuutta, että tehtäisiin meistä elokuva, ja se kuulosti lähtökohtaisesti hyvältä. Näytti siltä, että ne tietää, mitä ne haluaa tehdä, ja me haluttiin lähteä siihen mukaan, kun kerran niin kun saatiin niin kun hyvä tilaisuus. Ja sitten meille vähän lupailtiin kuitenkin niin kun pikkusen erilaista dokumenttia, eli semmoista ajatusta, että se on myös elokuvallisesti toimiva, taiteellisesti niin kuin hienompi kuin ihan tuommoinen niin kuin karkea dokumentti, ja semmoinen me myös saatiin. Meille on aikaisemminkin ehdotettu dokumentin tekemistä useammaltakin taholta ja ihan vakavasti otettavia tahoja, mutta se ongelma on ollut vähän se, että nämä, mä en tiedä onko tämä eppunormaali semmoinen hirviö, joka on niin vaikeasti lähestyttävä, että ne keskustelut on päättynyt siihen, että on niin kuin meiltä kysytty, että millainen dokumentti me sitten haluttaisiin, että meistä tehtäisiin. Ja se on niin kuin niin väärä lähtökohta, että kun kyllähän dokumentin tekijällä pitää olla joku näkemys, eikä sitä dokumentin kohteelta kysytä. Ja ne keskustelut on päättynyt tähän, ja nyt sitten tosiaan tämänkertainen tekijäryhmä, niin ne ei paljon meiltä kysellyt sitten sen jälkeen, kun me ikään kuin myötämielisesti tähän suhtauduttiin, niin ei juurikaan meiltä kysytty, että minkälainen. Me annettiin vapaat kädet, että okei, luottamus syntyi, että tehdään nyt sitten, ja me ei puututtu sisältöön, annoimme itsemme käyttöön, mutta sisältöön ei ole puututtu, että tehköön sellaisen kuin tekee. No siis lähtökohta oli se, että ruvetaan kertoa myös niin kuin tätä historiatarinaa. Ja siinä vaiheessa oikein, kun mä tulin mukaan, niin sitten mä rupesin miettimään, että mitä se voisi olla. Ja yksi, mitä mä itse halusin, että mun mielestä se, mä oon tykännyt aina tehdä tämmöisiä seurantatyylisiä dokumentteja, missä päästään niin kuin seuraamaan ihmisiä. Niin mä halusin siihen tämmöisen toisen tarinalinjan mukaan tämän nykypäivän. Ja siihen sitten sattui tämä, että ne valmistautuu tuohon sinfoniaorkesterikonserttiin ja katsotaan, että syntyykö uutta musiikkia. Ja sitten taas tämä historiapuoli, niin sitä joutuikin sitten mietiskelemään, että aika paljon, että mitä sieltä, mihin se fokus tulee ja miten se tehdään, kun tämähän olisi voinut tehdä vaikka miljoonalla eri tavalla, mutta mä halusin nimenomaan tukea tällaista niin kuin tarinan kerronnallista tyyliä, ja siihen sitten valikoitu tämmöinen myös tekniikka pohdintojen jälkeen, jossa niin kuin tuntuu, että siellä hevut kertoo suoraan katsojille silmästä silmään tätä tarinaansa, että se on tehty sellaisella, että he ei katso kameraa, vaan he katsoo prompteri, jossa on mun kuva. Joo. Ja mä katson taas sitten monen kymmenen metrin päässä vastaavalla setillä heitä, että siinä saadaan semmoinen vähän erilaisempi fiilis kuin normaali niin sanotusti haastattelussa. Tosiasiassa me puhuttiin ohjaajalle, mutta kamera oli sen prompterin takana, ja siitä syntyi se vaikutelma, niin kuin me puhuttaisiin suoraan yleisölle. Ja se oli tekijäryhmältä ihan harkittu teko, joskin niin kuin riskaapeli juttu, koska ei tavallaan etukäteen voitu olla varmoja, tai he eivät voineet olla varmoja, että tuleeko siitä niin kuin jotenkin korni fiilis, kun se kuvataan sillä tavalla. Mutta ilmeisesti ei, en mä ainakaan kuulu, että kukaan olisi ollut jotenkin, että se olisi ollut siis kiusallinen se juttu, että haastateltava tuijottaa suoraan katsojaan. Tälleen näin. Ollaanhan me nyt toki aikaisemminkin niin kuin muisteltu menneitä sitä meidän kirjaa varten, jota ensimmäinen versio tehtiin jo viime vuosituhannen puolella, mutta ei se ollut vaikeaa muistella. Alkuun hieman kankeeta, mutta kun yhdessä muistellaan, niin muistaa paljon enemmän kuin yksi ihminen muistaisi. Ja sitten loppujen lopuksi noissa haastattelutilanteissa, niin se oli ihan jo helppoa. Mekaniikka oli semmoinen, että me tehtiin esimerkiksi minä ja Martti oltiin parinkin otteeseen semmoisessa varsin pitkässä alustavassa muistelutilanteessa, jota ei sinänsä kuvattu, vaan ainoastaan nauhoitettiin. Että tavallaan käytiin se meidän historia kertaalleen läpi, että se oli tuoreessa muistissa. Ja sitten ne varsinaiset haastattelut, niin kyllä sitä tarinaa sitten, kun siinä lämpiää, niin sitä tulee kuin pululta paskaa. Että sitä juttua vaan piisaa. Mäkin istuin, se mun haastattelu kesti 12 tuntia kaiken kaikkiaan yhden päivän aikana. Ja te kuvasitte myös tällaista elokuvamaista kuvituskuvaa lisäksi. Joo, siinä on niin kuin kaksi kehityspolkua tuli siihen, että varsinkaan sinne
lapsuus-, nuoruusvaiheisiin ei ole olemassa löytynyt oikeastaan juurikaan semmoista sitä tarinaa tukevaa kuvaa, että tuntui tyhmältä ruveta sitten vaan jotain paria valokuvaa niillä lypsään tavallaan sitä kuvitusta. Ja sitten toinen, he on hyvin värikkäitä tarinan kertoja, niin se alkoi muodostaa niin kuin mulla ainakin päässä heti niin kuin kuvia siitä tarinasta. Ja sitten tehtiin tähän niin kuin oheen vielä tällaisiakin, että välttäisin niin kuin viimeiseen asti sanoa, että olisi niin mitenkään näyteltyjä kuvia, mutta semmoisia niin kuin voisi sanoa dramatisoituja, sitä tarinaa tukevia kuvia on tehty sinne. Teillä oli valtava määrä arkistomateriaalia, mitä siellä käytiin läpi ja näin. Tuliko sieltä jotain yllätyksiä teille itsellenne vastaan? No mä tunnen meidän sattuneesta syystä meidän niin kuin sen, mitä meistä on tallella. Mä tunnen sen aika hyvin, mutta silti siellä oli jotain, ei kovin paljon, mutta joitain juttuja, mitä noi tekijät oli onnistunut kaavaan esiin, mitkä oli sellaisia taltioita, mistä mä en tiennyt, että ne on olemassa. Ja se on tietysti niin kuin mukava yllätys ja kertoo siis siitä, että ne on aika lailla pöyhinyt niitä arkistoja sieltä sun täältä. Et mä oon ollut mukana siinä auttamassa. Mä tiedän, missä niin kuin esimerkiksi levyyhtiön arkisto on, missä niin kuin, ja tiedän aika hyvin, mitä kaikkia tallenteita on olemassa. Ja on sillä tavalla auttanut, kertonut, että menkää tuolta kysyyn, siellä on materiaalia. Mutta silti olivat omin päinkin löytäneet kaiken näköistä. Joo, siinä on ollut arkistotoimittajana Seppäsen Sanna, joka on kahlannut sitä ja haalinut eri lähteistä, jonka jälkeen sitä on sitten tullut niin kuin leikkauspöydälle sitä materiaalia, että sitä on tullut. No, perusmateriaali on tietysti TV-Ylen arkistoista, mutta sitten sitä on tullut ihan niin kuin haettu tällaisilla niin kuin yleisillä hauilla niin kuin yleisöltä, että sattuuko löytyy näistä ja näistä tapahtumista. Ja sieltä löytyi muutamia helmiä kyllä, ja sitten on tullut tämmöisiä niin kuin vähän kulman kautta VHS-kasetteja, että tämmöinen on kuvattu joskus jossain takahuoneella. Ilmeisesti ihan tämmöisiä ensimmäisiä kuluttaja-VHS-kameroita joku sattunut saamaan käteensä, niin sitä on haalittu monesta suunnasta. Harmittavan vähän elävää kuvaa on olemassa tuolta meidän ihan niin kuin alkuajoilta, että muutama televisiotaltiointi, ja se on ihan ymmärrettävää, koska tällaiset niin kuin kotikäyttöön tarkoitetut VHS-kameratkin tuli aika myöhään, että sieltä jostain 80-luvun loppupuolelta vasta alkaa olemaan enemmän elävää kuvaa. Stillkuvia kyllä tietysti niin kuin huomattavakin määrä. Mulle oli aika jännä yllätys se, kun esimerkiksi Tampereella oli pressinäytös ja siellä oli rumpali Akun vaimo. Ja hän tuli sieltä ulos sieltä näytöksestä ja sanoi, että ei hänkään tiennyt näitä kaikkia. Toki siinä on varmaan paljon tuttua sellaiselle, joka tietää niin kuin epuista paljon. Mutta mä oon itse tekijänä ollut semmoinen, joka en ole tiennyt juuri mitään. Ja tämä tarina on niin kuin pyritty tekemään. Mä oon koittanut ajatella myös sillä lailla, että mitäs jos joku ruotsalainen tai norjalainen katsoisi tämän. Että tämän ei ole tarkoitus niin kuin briljeerata jollain knoppitiedolla, mutta kertoa se tarina ja siinä draaman kaaret, mitä siihen osuu, niitä käännekohtia ja niitä. Niin siihen on pyritty semmoisen niin kuin aika universaaliin tarinaan. Mutta se ei ole nimenomaan mikään semmoinen eppu-fani-dokkari, vaan se on tarkoitettu kaikille. Bändejä varmaan perustellaan pitkin ja on aina perustettu niin kuin erilaisilla lähtökohdilla. Ei varmaan kahta samanlaista bändiä ole. Meidän lähtökohta oli tämä. Ei me niinkään välitetty, että tuleeko meistä isoja vai mitä. Me haluttiin tehdä musiikkia ja toteuttaa sitä niin kuin sillä lailla, kun me itse haluttiin. Et siinä mielessä me ollaan edelleenkin punk. Niin, siis ei se peruslähtökohta, siis se miltä näytetään ja miltä kuulostetaan on varmasti täysin erilainen, mitä se oli silloin alkuvaiheessa. Ja niin tulee ollakin, mutta se perusperiaate on edelleen ihan sama. Ei tavallaan se ole miksikään muuttunut etes näin pitkän ajan kuluessa. Että keikoille lähdetään silloin, kun siltä tuntuu ja ne tehdään niin hyvin kuin mahdollista. Ja levyjä tehdään nykyään todella harvoin, mutta tehdään silloin, kun siltä tuntuu. Et siis se itsellehän niitä tehdään siis ensimmäisenä. Sekä keikkoja että julkaisuja. Että ne tehdään sen takia, että ne tuntuu itsestä hyvältä. Ja hyvä, jos sitten tuntuu muistakin. Ja meidän kohdalla on tietysti käynyt uskomaton tuuri, että se on aika monen mielestä ollut hyvä tapa tehdä asioita. Että ihmiset ehkä niinku ymmärtäisi sen, että me ollaan ihan uskomattoman jääräpäisiä ja itsepäisiä ja sillä lailla järkähtämättömiä. Ollaan me oikeassa tai väärässä, niin me ollaan omasta mielestä kuitenkin oikeassa ja me ollaan aina tehty näin. Ja että se, millä me ollaan niin kuin jaksettu toisiamme kestää 40 vuotta, niin meillä on ihan helvetin hyvä huumori tässä bändissä.
Niin ehkä tosta niin kuin, kun se vähän varmaan meille itsellekin valkenee se, että vaikka me ei koskaan ole mietitty asioitamme kuin korkeintaan 12 kuukautta eteenpäin, yleensä noin puoli vuotta, niin tuohan näyttää siltä, että ikään kuin tässä olisi ollut joku valtavan suuri ja hieno suunnitelma, mikä mukaan kaikki on mennyt. Se näyttää kauhean johdonmukaiselta, mitä se ei oikeasti ole ollut. Ja se on jännä juttu, joka on niin kuin ainakin mulle auennut vasta tuon leffan myötä, että todellakin näyttää siltä, että tässä on ollut joku valtavan hieno suunnitelma, joka on joskus vihkoa kirjoitettu ja sen mukaan mennyt. Niin, tämä voi olla semmoinen niin kuin yllättävä piirre tuossa, ainakin mulle se oli yllättävä piirre. Meillähän on tämä juhlavuosi tarkoitus jatkaa aina sinne ensi elokuun puolelle asti. Sen jälkeisellä ajalla meillä ei ole siis varsinaista suunnitelmaa. Aina me luotan siihen, että me ollaan aina keksitty jotain jäynää sekä itsellemme että yleisölle. Kyllä se sieltä tulee. Tällä hetkellä ei ole mitään ihmeellisempiä suunnitelmia, mutta jotain me keksitään. Aina me on keksitty. Mä en ymmärrä, miksi se niin kun keksiminen nyt loppuisi. Eikä se lopukaan. Mä itse toivoisin, että löytäisi niin kun semmoisen yleisön, joka on niin kun kiinnostunut vaan tarinasta ja tarinan kerronnasta. Ja sitten ehkä semmoinen niin kuin lähtöajatus tässä on, että kaikki tuntee heidän musiikkiinsa, mutta harva tuntee heidät. Että se, sieltä varmaan Eput on niin kuin osa monen meidän historiaa monella tapaa, mutta me ei välttämättä tiedetä kauheasti heistä persoonina, niin saa päästä vähän kurkista, että mistä tässä on ollut kyse. Se on soittamista ja rock'n'rollia. Mä en ole sulle niin pitkän aikaa näyttänyt biisejä, että mä oon melkein unohtanut, kuinka niitä näytetään. Olihan se aika kokeilevaa. Me oltiin tyytyväisiä, kun me kuulostetaan kamalalta. Näinhän tätä tehdään. Tätähän on ihan mahtavaa. Mä olin ihan pakahtumiseen asti ylpeä taitavasta isoveljestäni ja Pantsia vähän ärsyttikin tietenkin, kun mä tungin itteni. Mä olin se lievästi ärsyttävä pikkuveli. Täällä metrossa maailman. Me oltiin vaan vähän tunnetumpia kuin joulupukki. Missä kohtaa mä oon niinku nukkunut? Puristakaa siitä paidasta hiet, voitte vaikka tulla känniin. 80-luvun Eppunormaali oli vähän semmoinen rottakoe. Tuleeko esimerkiksi alkoholiongelmia, jos juo riittävän kauan? Kyllä tulee. Hemmetin nastaa leikkiä bändiin. Sitä me tehdään. Mä olin ihan varma, että tästä tulee jotain hienoa ja jotain isoa. Niin, siinä taisi käydä. Tämä oli tässä.